Katso vähän mihin ammut, Kimeramon! Joko sinä nyt ymmärrät? Päästä irti! Myönnetään, että oltiin väärässä. Väärässä? Roskaa! Minä en tee virheitä! Olen täydellinen! Asiat eivät ole enää niin kuin ennen, Ken. Vaikenee jo! Ei, Tämä on peliä ja minä olen tämän pelin voittaja! Miten sinä vieläkin voit ajatella noin? Minä valmistin Kimeramonin. Sitä te ette pysty ikinä voittamaan. Tämä ei ole oikea aika puhua voittamisesta ja häviämisestä. Vai valmistit sinä Digimonin? Sinulla ei ole oikeutta siihen! Sinä vain pistit eri Digimoneja yhteen. Nyt sinä kerskailet, että olisit muka luonut jotakin. Ei Digimon ole mikään lelu. Katso vaikka näitä Digimoneja. Ymmärrän nyt, että Digimonit ovat eläviä olentoja. Meidän ystäviä, joita mikään ei voi korvata. Miten sinä et tajua noin yksinkertaista asiaa, vaikka olet valittu lapsi? Eikö tuo Digimon olekin sinun kumppanisi? Niin, Ken. Ei, minun kumppanihan on. Kimeramon!